Niin, moi kaikille ja nyt me jatketaan Team Vanquishissa. Jos te ootte jo, kattokaa muuten se ensimmäinen video ennen kuin katsotte tämän toisen, koska tää on niin hyvä, joten mä otan tän. Otan Skientixin taas päälle ja mennään. No niin, vähän lagaavaa. Joo. Vähän lagaavaa. No niin. Onks vielä se alla? Hirveen lagi. No niin, miehet. Ottakaa siitä! Hei. Kaveri, näit just äsken kun ne lähti? Hyvä. Sun pitikin nähdä se. Koska... Ui, sinä olla siinä! Nimen naattia. Se kun käyttää niitä... No, kaktusdroneja. Tuhatkaa kaktusdroneet! Jee! Eat that! Bah! Hei, teis me otto... Mä sain just tappua, onko joku tappu, mut... Mene pois! Jas, sinä! Mene pois! Pois. Mun kaveri tarvitsee apua. Minä tulen! Yes. X Minecraft. Joku käyttää Vanquish M. No mitä? Warp Speed. Player Vanquish. Onko? Mä en tarkka. Damn. Tää peli loppuu ihan just. Eat my goblins! Hei, kaverit! Noniin. Tää on kertaa vähän helttiä. Noniin, helttiä täysillä. En. Mitä on nuo? Hei, kaveri, mä revaan. En revaakaan! Nyt mä revaan sen. Minä, antakaa mulle helttijuttuja. Tarvii helttiä. Vitsi. Vitsin gormiti. Chilipiin pompilla tappamiota. Onkohan mulla aikaa, ei oo vielä. Kerkeenkö? Mene, hyppä. Frag! Vitsi. Gerald Hollander. Hävittiin sinne. Vitsi, hävitti. No, 35. Ei se nyt ihan paha oo. Ei se nyt niin paha oo. Mutta... Hei, mitä? Oo, Revival Master 2. Jutsappi! Oo. No niin, tähän me ruvetaan lopettelemaan, joten peace out ja moikka kaikille!